Moi. Tämän videon aihe on herkkupäivä. Ja muille se on säännöllinen, toisille se on säännöllinen, toisille taas tietty päivä. Ja toisille taas se on ihan sama maanantaina tai sunnuntaina, ihan milloin vaan herkkupäivä. Mutta kysymys kuuluukin, mikä päivä sinulla on herkkupäivä? Onko se esimerkiksi keskiviikko, eikä pikkulauantai, vai perjantai? Eikä perjantai-illa huumaa, eli onko se niinku herkkupäivä, karkkia, pizzaa, hampurista, sipsejä, mitä muuta, limukkaa. Vai onko se lauantai, limukkaa, jäätelyä, popcornia, sipsejä, hampurilaisia, pizzaa, kotsone, kaikkea mitä on. Vai onko sulla kaksi herkkupäivää, lauantai, perjantai ja lauantai? Vai onko yksi päivä vaan? Ja mikä päivä se on viikossa? Minulla itsellä ei ole niinku vakituista herkkupäivää. Että en ole niinku mikään säännöllinen herkuttelija. Että mulla olisi tyyliin tietyt päivät, milloin mä ostan pizzaa tai hampurilaista tai mitään karkkia. Että mulla menee aika älyttömän vahvasti tiedätkö se, että menee fiiliksen mukaan, että jos haluan katsoa tiedätkö vaikka Disney Plusta tai HBO Maxista tai muusta tämmöisestä elokuvapalveluista elokuvan, niin se on ihan mikä päivä vaan. Ja haluan tiedätkö herkutella vaikka sipsejä dibin kanssa tai ei nyt hampurilaisia tule itse väsättyä tai ostettua mitenkään. Jäätelyä hyvin harvakseltaan, sipsejä kans ja karkkia mä en syö oikeastaan ollenkaan. Mutta tähän tullaan siihen, että ainut karkki, mitä mä käytän, niin on nestemäinen karkki. Ja varmaan, jos olette mun edellisillä videoilla joskus katsonut, niin se on Coca-Cola. Oikeasti se on Coca-Cola, se on nestemäinen karkki, eli limsa. Eikä makea nestemäinen juoma, limsa, niin se on mulle niin kuin nestemäinen karkki ja herkkupäivä. Ja siis todellakin mä nyt en ole varmaan 4 päivän juonut Coca-Colaa, että nyt on ollut vähän taukoa, mutta mä oon kahvia juonut, mutta se ei liitytä millään tavalla. Mutta se on ainut, että karkkia mä en syö oikeastaan ollenkaan, enkä syö ollenkaan. Ja no, jäätely harvakseltaan, sipsejä sama harvakseltaan, mutta limsaa menee, niin Coca-Colaa pääosin menee. Mutta jos sä syöt herkkuja tai sulla on herkkupäivä vaikka perjantai, lauantai molemmat, mitä herkkuja sä syöt? Syöksä sä pizzaa, hampurilaista, jäätelyä, limsaa, karkkia, sipsiä? Mikä sun herkku on? Ja mitä sä nautit sun herkkupäivänä ja minkä verran? Haluaisin vain kuulla ja lukea tämmöisiä erilaisia kokemuksia, mikä on sun herkkupäivä ja mitkä päivät ne on arkena ja viikonloppuna. Vai onko ne epäsäännölliset niin kuin mulla? Se olisi ihan mukava tietää näin. Mutta totta kai pitää välillä herkutella oikeasti. Jos on säännöllinen tuommoinen ruokavalio tai tämmöinen, niin välillä pitää vähän palkita itseään ja ostaa herkkuja, oli se mitä tahansa, niin herkkuja. Ja nauttia siitä herkusta, ei niinku makia maahan täydeltä, mutta sopivasti sitä herkkua, oli se jäätelyä, pizzaa tai ihan mitä vaan. Niin kuitenkin sitä, mutta ei tietenkään, jos ei halua, niin viikoittain. Mutta voi silloin tällöin vaikka kerran viikossa tai kerran kuukaudessa tai jotain ihan, minkälainen kullakin on se herkkupäivä menu niin sanotusti. Ja herkkuhan ei tarvitse välttämättä olla tämmöinen roskaruoka tai tämmöinen napostelu. Se voi olla vaikka itämainen ruoka, kiinalainen ruoka, meren eläviä ruoka tai ihan tämmöinen, että herkku on se, mikä sinusta on
sinun mielestä herkkua. Se on justiin se. Niin se ei ole tiedätkö mikään niin kuin kiveen hakattu, että se on pizza, hamburilainen tai tämmöinen. Se voi olla ihan mikä vaan. Niin, se on ihan noita, miten itse tuntuu, että mikä on herkku, niin se on se. Ja kun kullakin on tietenkin omaa, joillakin voi olla sama, joillakin taas eri, niin kuin varmasti onkin. Niin, mun kohdalla se on Coca-Cola oikeasti, että en kyllä suuret, no joululla tuli vähän suklaata syötyä, mutta ei niinku, itse mä en niinku ostanut tuota suklaata. No, ennen joulua mä ostin kyllä tuota, mikä se on se noukatti, se missä on niinku se hääpari, niin se on niinku mun heikkous jouluna, kun sitä vaan saa jouluna. Niin se on mun heikkous, että se on vaan pakko ostaa muutaman kerran niin kuin jouluaikana. Sitä mä tulin muutama ostettua, mutta ei tiedäkö mitään hirveätä, että ei niin ostettu, en ostanut mitään suklaakonvehteja. Tai tiedäkö tämmöisiä, että mä verin niin konvehtin kaupalla niitä, niin ei. Ja irtokarkkejakin tulee varmaan kerran vuodessa tai kerran neljässä vuodessa, jotain niin tämmöistä ostettua. Mutta yksin sitä ei tule kuitenkaan syötyä, mutta jos on porukalla vaikka niin kuin istumata iltaa tai jotain tämmöistä, niin sitä voi välillä, tai niin sitä voi ostaakin näin, tai porukalla katsotaan elokuvaa, tai mua ei käy pyydetty kyllä mitään elokuvaa katsomaan, että se on tosi yksinäistä, se onkin siltäkin osin. Mutta tämän asian tiimoilta mä olen tällä videolla, ja olisi kiva tietää mielipiteitä ja jakaa mielipiteitä ja kokemuksia, että mikä on niin justiin sinun hyvä katsoja, ja justiin sinun herkkupäivä, ja mikä herkku aihe se on ja mikä se on, niin kuin herkku on sulle. Se voi olla ihan mikä vaan. Ja mä haluan tietää, että mikä. Koska totta kai niin kuin, avoimuus on tässäkin asiassa hyvä, että kertoo ihan niin kuin rehellisesti, kertoo mulle rehellisesti, että mikä se on. Ja olisi mukava kuulla, minkälaisia herkkuja kullakin on. Niin olisi mukava kuulla ja lukea niin sanotusti. Mulla on tosiaankin, jos herkkuja, niin mulla tiedätkö on henkilökohtaisesti yksi heikkous on, että mä niin rakastan yli kaiken meren eläviä. Oli se mustekalaa, oli se katkarapuja, oli se simpukoita, oli se ihan, niin kyllä kaikki menee. Ja mä oon tiedäkö semmoinen, voiko sitä sanota kulinaristi vai mikä onkaan, että mä niin tykkään maistaa kaikenlaisia uusia juttuja, mitä oudompi sen parempi. On maistettu mustekalaa, on maistettu etana, on maistettu kotiloita, on maistettu rapua ja on maistettu tiedätkö, ihan tiedätkö, lampaasta lähtien, lampaasta mustekalaan, niin, makuelämyksiä mä todella paljon tykkään haalia, että mä niin tykkään erilaisista erikoisista ruuista, oikein spesiaaliruuista, niin mä tykkään tosi paljon. Ja Kokkolassa oli ennen semmoinen, kun ootappa nyt, oliko se punainen lyhty vai? Mikä ei se myrskynyt. Punainen lyhty se oli. Siellä mä itse asiassa kokeilin, se on konkurssissa nyt mennyt muutama sitten, olisiko pari vuotta vai vuosi. Pari vuotta siitä on. Siellä mä kokeilin, vaatapa mitä se oli. Ei se simpukoita ollut, kun se oli. Oliko se joku kotelo tai, ei vitsi, se oli etana. Se oli tämmöinen kotilo etanoita, niin mä ajattelin, no tietenkin oli tiedätkö se ennakkoluut, kuinka liimaa se on kaikki tämmöisen näin. Mä sitten maistoin pitkin hampaa sitä. Voi jessus, kun oli hyvää. Siis se oli aivan mielettömän hyvää. Siis ei mitenkään sitkiä tai limasta, oli aivan sairaan hyvää. Kyllä mä niin kuin verisen ja huhhuh. Niin en kyllä, tosiaankin tässäkin tulee taas mieleen. Tulee taas niin kuin sanottu, että ennakkoluulot oli paljon suuremmat kuin se todellisuus, mitä se oikeasti oli. Se niin kuin näytti aivan kauhealta, kun oli siinä missä olisi kusipulli tai joku tämmöinen kasteke siinä oli, niin että mitä hittua, että pitääkö tuommoisakin syödä, tai saako tuommoisen syödä tai jotain tämmöistä. Mutta sitten kun mä maistoin, niin joo, kyllä se meni saman tien niin alta aika yksiköön, ja mä nautin tosi paljon siitä, että säkin tiedätkö tulla siihen, että mä oon oikeasti aika umpiin noita kulinaristeita, tykkään maistaa erilaisia ruokalajeja ja makunautintoja. Mutta sen mä haluan sanoa, että vaikka mä oon niin perinpoin
kolumbialainen, niin sanottu espanjalainen periaatteessa, niin mun varmaan kuuluisi niin tykätä tulisista ruuista näin, mutta mulle tulinen ruoka, niin se on no. No. No, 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 no. Absolute no. Ja tämmönen. Ei. Mä en tykkää yhtään, kun mä en tykkää, tiedättekö yhtään, että kieli on turra ja suu on aivan turra ja että polttaa, että eikä mitään muuta maista, kun se tuli suuri. Ei. No, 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 no. Ei. Ei tule kysymyksiinkään, mutta niin kuin makijat, suolaset ja kaikki tietysti tämmöisenä, niin nam. Mutta se on vain tietysti huomannut, että mitä erikoisempia tuota ruokia on vaikka niin kuin ravintolassa, niin kyllä se huomaa niin kuin hinnan saakin ihan oikeasti. Mutta mun isosisko, joka asuu Kokkolassa, niin lupasi viedä mut joku kerta tuonne sushibaariin, kun mä tykkään erikoista ruuista ja se kehui tai kusussipaari, mikä onka kokkoonsa, niin mä haluan kokeilla sitä sussia, että onko se hyvää. Ja jos mä tykkään siitä, sillä on erilaisia sussia kuulema. Jos sillä on eri niin kuin, mieleisiä, niin varmaan siitä oli yksi mun herkku taas. Tässä rupeaa niitä ostamaan, kun halpallisella oli jotain sussia, mutta en mä tiedä. Siis laatuhan vaihtelee tietysti aasta ruotsa ööhön. Se on niinku äärilaidasta äärilaitaan, niin tosiaankin, mutta riippuu niin paljon, kun se on tehty. Sitten kun oltiin Itlaakin, josko mitä siitä on Martti sitten, niin varmaan en mä tiedä vaikuttaa, mutta varmaan se pitää pikkuinen vaikuttaa. Sussi oikeasti on. Mä haluan oikeasti sitä kokeilla, että minkälaista se on se raaka kala tai on se suolattua. En minä tiedä, miten se sushi oikein on tehty alun perin. Mutta kuitenkin haluan kokeilla sushia, että onko se hyvää. Ja kun moni sanoo, no puolet sanoo, että se on liittymä hyvää, että se on vastustamatonta. Ja puolet sanoo, että hyi samperi. Niin puolensa on puolensa. Vähän niin kuin kolikossa on kaksi puolta, kruuna ja klaava. Niin mä haluan oikeasti henkilökohtaisesti kokeilla sushia, erilaisia susheja, että mikä on hyvä, mikä ei. Ja vai onko se hyvä ollenkaan, vai onko se oikeasti parasta, mitä on. No on kokeilla, mutta kokeilemallahan se leviää. Sehän sen tietää jo kaikki, että kokeilemalla selviää. Ja ei saisi olla, ja aina pitää, tai aina, mutta yleensä pitäisi ainakin kokeilla. Vaikka se ruoka tai joku ruoka-aine tai näyttää, että hyi samperi, minkä näköistä hyi saakeli. Kuitenkin maistaa. Kaikki ei ole todellakaan, ei valtaosin ei ole sitä, mitä näyttää. Jos vaikka niin kuin, esimerkiksi, vaikka mustekala näyttää hyi limaiselta, imukuppeja sun muuta, niin siis se todellakin riippuu, miten se on tehty. Siis roodoksella mä maistoin kahdenlaista mustekalaa, miten on kahden eri tavalla niin kuin valmistettu. On tiedätkö, mä en tiedä miten se oli vaan se toinen, mutta tiedätkö, toinen oli, ensimmäinen oli tiedätkö, että otti tiedätkö näin hampaita. Heti niin kuin se joku kuule raktori sisuskumia kuule syönyt, kuule, kun heti niin sitkiä kuin viisaan periviä. Ja no, toinen taas oli tiedätkö semmoinen, että mä en tiennyt silloin, että mikä on mediumi, mä otin tuon, se otan tuon noin. No, sehän mustekala tuli niin kuin mediumina. Sehän oli tiedätkö silleen, että ne mustekalan imukupit vielä sykkii, teko näin kaikkia. Mutta maksimua silloin, että kaikkia se kanssa pitää mennä syömään. Mä en ole vielä maistanut, mutta mä en kuitenkin syö. Mutta vaikka se näytti kauhealta, se oli aivan sairaan hyvä. Voi jumaa, oikeasti se oli hyvä. Se oli aivan mielettömän hyvä. Kyllä mä veri. Ja sitten mä muistan, kun se niin kreikkalainen sanoi, että tätä leipää, imukuppi kiinni jää kurkkuun. Joku tiedätkö tämmöinen huonolla suomen aksentilla tai kreikka aksentilla sanoo, että pitää syödä leipää, niin mähän syön leipää, kun mä tunsin kun täällä näin, että imukuppit oli kiinni kurkussa ja nielussa, niin piti syödä leipää, isoja paloja, niin kyllä se meni jalle, mutta oikeasti se oli vain sairaan hyvää. Tällä me tiedän, kun tarkoitan sitä, että aina pitää kokeilla uusia. Ei voi tietää pelkän näön perusteella, tykkääksä vai et, että vihaksä tai rakastaksä sitä. Aina pitää kokeilla uusia juttuja. Eikä tarvitse olla välttämättä se
niin kuin kulinaristeitä kokeilee vaan uusia juttuja. Toisen yökötysruoka voi olla sun tuleva herkku tai sun tuleva niin kuin yökötys voi olla toisen suuri herkku. Tosiaankin se pitää kokeilla ja erilaisia näin. Mutta oli tämä video. Taas seuraavalla nähdään. Kiitos kun katsoit. Laita seurantaan tämä. Ja kerro kaverille kanssa, että mä teen tällaisia videoita tällä kanavalla. Niin saa laittaa seurantaa. Kiitos paljon, jos laitat seurantaan. Ja kiitos paljon, jos kerrot kaverille. Kiitos paljon. Ei mitään, mutta hyvää yötä tai hyvää huomenta, hyvää päivää. Minun katsotkin tätä. Ei mitään. Morjens!